No niin, Paavolon asia. Jatketaan minkä edellisessä kerrassa jäätiin, eli meillä oli se hirsivahinko täällä alla. Ja vesi oli kerääntynyt siihen talven aikana ilkeästi. Ja nyt on käynyt timpurit vaihtamassa hirret. Näkyy, täällä on uutta hirttä. Ja PP-tuotteen verenohjaaja on asennettu siihen. Ja tässä näkyykin nyt siellä pumppu pyörii, eli vettä on tippunut. Ja vesi tippuu nyt, näkyy itse asiassa tuolla maaskin, niin huomattavasti kauemmas tuolta kivijalasta. Ja tämähän tosiaan toimii niin, että kun näitäkin on moitittu, että on peltisiä, niin tämähän toimii niin, että tähän kerryttää toki talvella sitä jäätä, mutta kun tulee pluskeli, niin se niin tavallaan sylkää sen jään tai lumen tänne pois. Eli silloin se tyhjää. Toki sitä nyt pitää näillä kylmillä paikoilla vähän tarkkailla, mutta näin pienellä jutulla pystyttäisiin näin iso vahinko välttää. Että suosittelen sullekin omaa, että ainakin nyt käydä katsoa se pumppu, että onko siellä minkälaista ja minkä ne vedet menee. Niin pikku juttu, mutta iso asia.